Tervetuloa hyvä yleisö jälleen virtuaaliseen taiteilijavarttiin. Nyt meillä on viime aikoina korona vähän sekoittanut taas kuvioita ja joudumme valitettavasti esittämään konsertin ilman yleisöä Mikaelissa, mutta meillä on sitten hieno striimimahdollisuus ja sieltä pääsee konserttia seuraamaan. Meillä on tässä haastattelussa illan konsertin johtava konserttimestarimme Jyrki Lasonpalo sekä sopranosolisti Päivi Pylvänen. Tervetuloa molemmille. Kiitos. Niin, aloitetaanpa siitä, että nyt tosiaan esitetään konsertti ilman, että paikalla on yleisöä. Minkälaista ajatusta tämä herättää tässä vaiheessa päivää ennen konserttia? Niin, no kyllähän konsertti tietenkin yleisö kuuluu aika olennaisena osana. Ja ehdottomasti miinusmerkkinen asia, mutta tämän kaiken koronahässäkän keskellä, niin luojan kiitos, me saadaan soittaa ja tämä striimaus on nyt se vaihtoehto ja tehdään parhaamme. Ja mä uskon, että nämä kappaleet on niin upeita, että se fiilis tulee kanssa, mikä yleensä tulee normaalisti aina yleisön kanssa, mutta saamme sen muutakin. Joo, on aivan siis upeaa, että tätä konserttia ei peruttu ja että me päästään musisoimaan yhdessä. Se on aivan ainutlaatuista tässä tilanteessa. Kyllä teknologia helpottaa joskus elämää, joskus tuntuu, että se vaikeuttaakin, mutta näitä asioita se myös helpottaa. No, lähdetään käymään illan ohjelmaa läpi. Kokonaisuudessa ohjelma muodostuu käytännössä jousiorkesteriteoksista sekä jousiorkesterille sovitetuista teoksista. Orkesteri avaa konsertin Erkki Melartiirin serenaadi jousiorkesterille, siitä ensimmäinen osa, kula alku ja sitten myöhemmin loput kolme osaa. Minkälainen teos tämä Erkki Melartiirin ehkä vähän unholaan jäänyt jousiorkesteri serenaadi oikein on, Jyrki? Me löydettiin se muutamia vuosia sitten. Ja se osoittautui aivan mestarilliseksi jousiorkesteriteokseksi. En ymmärrä, miksi se on jäänyt aivan syyttä suotta noin lapsipuolen asemaan, mutta aivan täysipainosta romantiikkaa, hienoa musiikkia, upeita oivalluksia. Viisiosainen teos, jossa jokainen osa on täyspainoista musiikkia. Kyllä tämä on tosiaan vähän omituisuus, että se on jäänyt pikkusen unholaan. Sitä on nyt muutaman kerran esitetty vähän pätkittynä, mutta nyt sitten kokonaisena. Ja on kyllä hieno teos kyseessä. No sitten alkupuolisko koostuu suomalaista musiikista ja sitten kuullaan Toivo Kuulan sävellyksiä. Kolme laulua opuksesta numero 2. Syystunnelma, Tuijotin tulehen kauan ja Aamulaulu. Nämä oli Päivi sinulle tuttuja lauluja jo ennestään. Kuvailisitko vähän, minkälaisia kappaleita nämä on? Joo, no siis tuo Aamulaulu, sehän on monen aloittelevan laulajan ohjelmistossa ja itsekin olen laulanut sitä nuorena tyttönä Savonlinnassa. Mutta sitten tänä syksynä mua rupesi puhuttamaan tosi paljon toi Tuijotin tulehen kauan. Se teksti jotenkin, mä olin niin yksinäinen ja kaikkea, ja sitten mä vaan yksin treenasin, ja sitten mä ajattelin, että tämä teksti sopii tähän mun tunnelmaan ja siihen miltä minusta nyt tuntuu. Ja sitten eräs ystävä pyysi oman näyttelynsä avajaisiin laulamaan minua tuonne Saarijärven museoon, ja sitten mä harjoittelin sen ympärille sitten myöskin tämän ykkösnumeron Syystunnelma ja sitten tämän Aamulaulun. Ja kun tuli kutsu tänne teille, niin sitten Mikkeliin, niin sitten ajattelin ehdottaa, että tämä sopisi minun mielestäni hyvin tähän konserttiin. Ja on ihanaa tehdä sitä nyt jousiorkesterin kanssa, että se on vähän erityyppistä kuin sitten pianon kanssa. Kyllä tässä on Eino Leinon hienot sanat näissä lauluissa. Ja viittasikin tuossa, että nyt tehdään jousiorkesterilla pianon sijaan. Miten se eroaa laulajalle? Että onko siinä piano vai jousiorkka säästämässä? No,
Kyllä se siis eroaa. Se, tietysti pianisti, siinä on vain kaksi henkilöä ja pianisti yleensä seuraa laulajaa kuin hailaivaa. Ja sitten taas orkesterin tai jousiorkesterin kanssa, kun tehdään, niin siellä on paljon enemmän soittajia, mutta sitten siinä on se matto, mihin voi nojata, niin on laajempi. Ja vaikka ei ole puhaltajia, niin kyllä siinä tulee sellainen niin kuin orkesterin solistinen olo. Että onhan se ihan eri asia laulaa usean ihmisen kanssa kuin vain pianon kanssa. Että, ja erilaisia sävyjä sieltä nousee esille. Että, sillä lailla. Joo. Hyvin aika erityyppistä, mutta ihanaa. Tosi ihanaa. Niin. Mulla on se olo näistä, kun nämä on niin loistavia kappaleita, että ne taipuu moneksi. Ne on erinomaisia pianon kanssa. Ne on erinomaisia jousiorkesterin kanssa. Että ne kestää tämän sovittelun ja sovituksen. Kyllä se on monesti hyvän kappaleen merkki, että se kappale toimii, tekee sen miten hyvänsä. No sitten vähän ehkä synkkäsävyisten Toivo Kuulan laulujen lisäksi ensimmäisen puoliskon loppupuolella Oskar Merikantoa, Omenan kukat ja miksi laulan. Myöskin tämmöisiä hyvin tunnettuja suomalaisia lauluja. Mitenkäs sitten onnistuu tunnelmanvaihto synkähköstä Kuulasta sitten vähän iloisempaan Merikantoon? No hyvin onnistuu ja jännitin vähän etukäteen, että mitenhän se toimii jousiorkesterin kanssa. Nämä Merikannot, kun ne ovat niin pianistisia, mutta mun mielestä toimii oikein hyvin, että toimii. Kyllä. No sitten pidetään pieni väliaika konsertissa, vaikka yleisö ei paikalla olekaan, niin siellä kotona voi sitten käydä jääkaapilla tai missä nyt haluakaan käydä. Ja paussin jälkeen jatketaan sitten konsertin ikään kuin nimikkosäveltäjän musiikin puitteissa. Konsertin nimihän on Puccini, italialaisen oopperan mestari. Ja jälkimmäinen puolisko koostuu kokonaan Puccinin musiikista. Jyrki, ensiksi siinä on muutama jousiorkesteriteos, on tietysti monille tuttu Krisanteemi, tuttu kappale, mutta sitten vähemmän kuultuja ehkä menuettia ja sertsoa. Mitenkäs kuvailisit tätä Puccinin jousiorkesteriosaamista? Sertso on aivan upea, hyvin lyhyt, varmaan 2 minuutin teos about. No. Puccini on Puccini ja loistava kappale, pieni herkkupala. Ja Krisanteemin kaikki tuntee. En mä tiedä, voiko jotenkin enemmän nappisuoritus jousiorkesterille säveltäminen olla kuin tämä Krisanteemi. Ja sen jälkeen nämä 3 menuettia, niin on aika aluksi vähän hämmentäväkin olo, kun ne on samassa sarjassa tulee tämän Krisanteemin jälkeen. Mutta kyllä ne siihen ihan hyvin nivoutuu sitten, kun pääsee niihin sisälle ja löytää niistä sen olennaisen. Mutta erikoinen tämä sarja ja hyvin harvoin kokonaan soitettuna, että tätä ensimmäistä osaa Krisanteemia soitetaan paljon tietenkin ihan erillisenä teoksena. Mutta nyt soitetaan myös ne menuetit, ja se on mielenkiintoista. Kyllä, sitten lisää tunnettuja melodioita. Puccinihan on nimenomaan oopperasäveltäjänä tunnettu, ja tässä on nyt poimittu sitten herkkupaloja useammastakin oopperasta. Tietysti tässäkin tulee tämä sovituskysymys väkisin eteen, että kun opera on aina iso orkesteri, siellä on harppua ja puhaltajaa ja kaikkea mahdollista. Nyt soitetaan 12 hengen jousi soittimistolla tämä, niin mitenkäs nämä opera-aariat taipuu tämmöisellä kokoonpanolla päivillä? No mun mielestä taipuu, että soittajat pääsee soittamaan aika solistisesti ja totta kai se on eri asia, että kuinka paljon siellä on vähemmän porukkaa, mutta kyllä minun mielestäni toimii oikein hyvin. Että, ja on ihana päästä tekemään näin erilaisia naishahmoja ja laulamaan erilaisten naishahmojen elämästä nämä aariat. Että se on ihanaa. Kertoisitko vähän, tässä on tosiaan 3 eri oopperasta nyt aarioita, niin voisitko käydä vähän läpi ne teokset, että minkälainen se henkilöhahmo siellä taustalla on, kuka näitä siinä oopperassa laulaa?
No siis ensimmäisessä Giannis Kikki-operassa tämä Lauretta, hän on nuori tyttö ja hän laulaa tämän Oomio Pappino Kaaro isällensä ja vähän niin kuin yrittää saada isänsä pikkusormensa ympärille ja suostumaan omaan tahtoonsa. Ja sitten La Bohemesta tulee kahden eri naisen aariat. Ensiksi Si Mikiamu Mimi, joka on Mimin aaria, operan alkupuolella oleva lyyrisempi Mimin aaria, ja jossa hän kertoo, millainen ihminen hän on, rauhallinen ja rakastaa kukkia ja niiden tuoksua. Ja sitten tulee Musetta, joka on taas rempseempi ja rohkeampi henkilönä ja kertoo. Tavallaan nämä molemmat naiset pyrkivät saamaan miespuolisia ihmisiä pikkusormensa ympärille, mutta vähän eri tavoin. Että tämä Mimi on pidättyväisempi ja pidempään legaatoa ja näin poispäin. Ja sitten tämä Musetta on tulisempi ja sanoo suoraan, että koska minä olen niin kaunis ja kun minä kävelen, niin kaikki ihailevat minua ja näin poispäin. No sitten viimeisenä tulee tämä Toskan aaria ja se on sellainen pitkäaikainen unelma, että musta on ihanaa nyt päästä. Olen sitä toki Savonlinnan orkesterin kanssa jo laulanut ja näin, mutta se on sellainen rooli, minkä mä haluaisin joskus päästä tekemään. Et se on jotenkin, onneksi se kulkee nyt mukana ja pääsen sitä laulamaan ja se koko ajan niin kuin istuu mielestäni paremmin itselleni. Mitäs Jyrki, sinä olet sitten näissä laulunumeroissa kapellimestarin paikalla siellä, niin minkälaista on lähteä tekemään tämmöisiä isoja hittiaarioita nyt tällä meidän jousistokokoonpanolla? No täytyy sanoa, että kyllähän näissä Puccinin isoissa aarioissa tietenkin on haaste, jos meillä on 12 soittajaa, kun verrataan sitten isoon operaorkesteriin, mille ne on sävelletty. Että siinä on haastetta, mutta otamme sen vastaan. Kyllä, hienolta nämä aariat kuulostavat tuolla harjoituksissa. Tässä vaiheessa kiitos Päivi ja Jyrki haastattelussa. Ja tervetuloa hyvä yleisö seuraamaan Semiliven alustalle striimiä huomenna torstaina kello 19. Kiitoksia. Kiitos.